Jaha, kuvataan taas pieniä videopätkiä tässä. Joo, eli nyt olisi tarkoitus ruveta tuo ilmanputsari vaihtamaan vähän toisenlaiseen. Tuo vakioputsari tuosta poikkeen ja tilallehan mulla tullut tuommoinen DZ Hardwaren, mikä tuo nyt on kartiosuodatin, niin tullut siihen tilalle. Niin immee vähän tehokkaammin tuonne imusarjaan sitten ilmaan. Tai minnekä se nyt ikinä immeekään. Olisi tarkoitus tuommoinen vaihtoa siihen tilalle sitten. Nyt onkin hyvä ilma tässä kun aurinko paistaa tois pitkästä aikaa, niin touhuta tämän kanssa. Ja sitten olisi tarkoitus öljyt vaihtoa tähän vehkinneeseen ja tänään vielä ja niin päin pois. Niin otetaan kohta uutta videoa taas. Eli siellähän on tuommoinen suodatin tuolla kannen alla ja tuo uusi ilmansuodatin olisi tarkoitus tuohon putkeen vettää kiinni, eli ottaa tuo kotelo tuolta pois eestä ja tuohon putkeen yhdistää tuo uusi suodatin sitten. Et varmaan joudun vähän se sitä lyhentämään, koska tarkoitus on kuitenkin tuoda tähän likeelle tuo suodatin, että se näkyy kunnolla. Mun mielestä ihan nätin näköinen tuommoinen tötsilösuodatin, niin se olisi tarkoitus tuohon noin sitten asennella kiinni. No niin, jatketaan taas pientä videopätkää tuosta mopo-hommasta. Eli mennään nyt se tuohon kuvaaminen vähän aikaa taukosi, kun vävypoika tuli käymään kylässä. Niin nyt on se ilmanputsari purettu pois. Eli tuommoinenhan siellä oli paikallaan. Tuommoiset mötikät. Niin tuosta piti leikata ihan kylmän viileesti. Vetäisin rautasahalla, kun oli silikoonilla veitty niin jumalattoman lujasti kiinni se tuo ilmanputsarin putki. Ja sitä orkkisputkea käytin siinä ja tuommoiset hilippeet siellä on. Täällä aika musta ruppee olemaan mitä tuo vaahtomuovia, tuommoista superloonia, aika musta ruppee olemaan. Hyvä, että nyt tuli vaihdettua se ja nythän siellä on tosiaan tuo DZ Hardwaren tuommoinen muhvisuodatin. Ja en tiedä, kyllä mun mielestä sillä oli vaikutusta, kun se nyt saa suoraan sieltä paremmin ilmaan. Nyt tommosia koukeroita, niin tuommoinen se nyt tuli laitettua. Tuonne piti laittaa sisälle semmonen adapterin muoviputken pätkä, että sopi kunnolla tuon klemmarin kiristettyä sitten kiinni, kun se meni äsken ajossa irrota. Ja tuonne laitoin vähän nipparilla sitä, että se ei ihan leppää tuossa variaattorin päällä, kun se lämpiää tuo variaattori, niin pikkusen ajaessa, niin pikkusen vetäisin nippareilla tuonne, pitää tuo häntä vielä siitä katkaista. Niin. Mut kyllä se minun mielestä jonkun verran vaikutti. Ja paremmat äänet on nyt vähän mureemmat on siinä. Niin. Ja öljyt tuli vaihdettua, siihen ei ollut vielä huonokuntoiset öljyt. Ihan siistit ollut, mutta tuli pahan vaihdettua, niin puhtaat öljyt sinne. Käytiin tuossa äsken vävypojan kanssa ajelemassa, niin en tiedä, ei tuo mun mielestä nyt mikään pahan näköinen ottuu suodatin tuossa. Jotenkin raseemman näköinen, kun on tuommoinen vähän toisen näköinen tuo ilmanputsari suodatin. Ja se saa nyt sieltä paremmin ilmaa sitten, kun ei ole semmonen jumalattoma koukeroinen tuo pönttö tuossa. Ja tuon otin siitä alkuperäisestä pöntöstä irti, että saa nämä kaikki vaijerit kulkemaan omalta paikaltaan. Tuon käytiin semmosena kiinnitysadapterina sitten tuon mutiikan tuossa. Niin. En tiedä mitä virkaa sillä on, sillä jotain letkuja tulee, mutta ne kaikki menee tähän emäputkelle, niin melkeinpä ne letkut, niin ne liitteli sinne paikalle. Ja tuonne olisi tarkoitus tehdä semmonen kurasuoja. Mulla oli semmonen kuin Symin Orbit 2 tuossa viime keväänä, vuosi sitten keväällä, niin siellä oli semmonen kurasuoja, niin ei ole niin paljaana tuo moottori tuossa sitten. Niin sinne olisi tarkoitus tehdä semmonen suoja. Tai varmaan ostaa semmoista kumista lattiamattoa, semmonen yleismalli autolattiamatto ja siitä leikellä siihen semmonen suoja sitten. Mut joo, käytiin semmonen varmaan 30 kilometriä ajelemassa tuossa vävypojan kanssa, kun sekin tuli mopolla käymään tiellä meillä, niin pörhälteli Iisalamesta näin sukevan perukoille.
Ei mitään. Tämmönen kiva vempele.